Moi! Ennen kuin päästän teidät tuon seuraavan videon pariin, niin haluan tosissakin muistuttaa siitä, että aina kun tulee 200 tilaajaa täyteen, niin tilaajien kesken arvotaan kyyditys meidän ralliauton kyydissä, sitten kun se joskus valmistuu. Eli kun tilaat kanavan tuosta alhaalta, niin muista pitää myös huoli, että se sun tilaus sitten näkyy, että se on julkinen tilaus, niin sit pääset mukaan arvontaan. Ei muuta kuin nyt seuraavan videon pariin ja onnea tuleviin arvontoihin, mikä arvotaan sitten, kun 400 tilaajaa on täynnä, eli ihan pian. Moro! Perjantailta hallilla ja tänään olisi tarkoitus. Mitä tehdä? Juo kaljaa. Tai sitten tehdä kontipohjaa. Ehkä me tehdään enää vielä tuota kontipohjaa tänään sitten. Saadaan tuon reikä umpeen. Katsotaan, miten tää homma tässä etenee. Mä oon kyllä melko varma siitä, että rälläkällä kosveikalla olisi tullut paljon parempaa ultra slow moota kuin tuossa peltisäkillä leikkaamisessa. Niin. Mut hei, kaikkea pitää koittaa. Voihan se ottaa hyvä jollekin semmosille vähän hitaimmille ihmisille ottaa tuosta peltisäksillä leikkaamisestakin hidastettua. Jees, eli eka pahvimallikappale tehty ja Sopi tossa leikkoo nyt palasta irti tossa ja päästään itse liimaamaan sen paikalle eka pala. Päästetään takakontin tekeminen sit nyt jatkuu. No niin, Sopi hitsailee tuossa konttia tai kontipohjaa ja minä päätin alkaa samalla sitten purkaamaan näitä sähköjä pois, kun näitä kuitenkin pitää räpistellä pois, niin nyt on takalukun puolelta on ensimmäinen johtonippu tullut tänne ja nyt on sitten tässä alkaa tää kuskin nurkka tästä purkaan pois. Tässähän tää johto onkin sitten vähäksi aikaa, niin katsotaan nyt montako lappua tänne saa laittaa ja mielenkiintoista tätä siinä vaiheessa kun alkaa kasaamaan näitä johtoja takas paikalle, että löytyykö ne yhtään niinku oikeita paikkaa sitten, mutta no se murehitään sitten silloin. Perkule, kun toi Latelan valkamakin otti siitä niitten pemaarista ton puhalin laitteen pois ja niin otin mäkin. 8 kiloa kulma painoa vähemmäksi. Ei tää kyllä niin paljon paina, tai sitten meikäläisellä on vaan voimat kasvanut, mutta ei oo enää pemaarissa puhalin laitetta. Tosi meillä vissiin kyllä taitaa olla rahat niin vähissä, että meillä tää menee paikalle, että meillä ei ole varaa ostaa semmoista pienempää. Ellei sitten löydy sopivaa sponssia, että hei, jos joku videon katsoja haluaa meille sponssata semmosen pienemmän lämmityslaitteen, niin ilolla otetaan vastaan. Noniin, nyt olisi johtosarjat melko lailla niinku sisältä purettu ja merkattu. Vielä pitää vetää toi moottoripuolelle, sieltä on niinku, täällä on vielä boksit paikallaan, niin tuo pitää vielä tekasta. Ottaa sieltä sitten irti ja repi johot sinne, mutta muuten niinku nää pitäisi olla melkoilla merkattuna. Ja sitten tuolta taka-akseli pitää ottaa pois, ettei pääs ottaa noita muutamaa johtoa pois. Niin. Mut joo, sit se alkaisi olemaan siinä se johtohässäkkä valmiina. Ja sopivasti näköjään Topi toi meille pellin piirtelyalustoja lisää. Päästään syömään ja sitten piirtelee pellinpalasia. No niin, nyt on vihdoin viimein saatu peräkontin reikä umpeen. Nyt on hepissään vaan tästä viimeinen tai isompi pala tässä, mutta ylimääräiset palat kuitenkin niinku ylimmäiset reijät on nyt pantu tästä umpeen sitten. Niin tästä on hyvä mennä taas eteenpäin. Katsotaan mitä seuraavaksi puuhaillaan. Joo, Topi tosta
Ota valo pois. Topi tuossa hitsailee tonne peräkontipohjaa tuommoista ristikkoa, jonka päälle tosissakin tulee tuo vararengas kiinni. Ja saadaan sitten samalla tuo ristikko tuettua tuohon peräkontin pohjapeltiin, niin tuleepa nyt vähän jäykkyyttä sitten sillä lisää. Hyvä siitä tulee. No niin, nyt sähköt olisi melko lailla nipussa, tai siis irrotettu kaikki, eli tuossa on etupääsähköt ja sisällä on sitten valmiina sisätila- ja takapääsähköt täällä nipussa, ja ne on heitetty tosta akselin yli. Pitänyt katsoa, että tuleeko ne siitä vai eikö ne tule, vai pitääkö purkaa vielä sieltä, mutta nyt täältä apsipumppu ja jarrutehostin pois ja saa vähän lisää tilaa. Eiköhän ne siitä lähde sitten pois. Katsotaan miten käy. Pitää katsoa, saako ton apsipumpun pois. No, se yrittäisi nätisti avata noin jarruputket tossa, mutta jos ei lähde, niin pitää sitten pistää vaan poikki. Eipä niitä tarvii enää. No niin. Hei, sieltähän alkoi tulemaan. Tää on vähän niinku synnyttäis. Joo. Onks siinä? Johtonippu on synnytetty. Nonni, nyt on johtosarja pihalla. Jotenkin tuossa vähän arveltiin, että saattahan tässä olla muutama ylimääräinen johto. Mitäs Topi veikkaa, montako prosenttia johdosta jää? Ei kovin monta. 10? Jääks niinkään paljon? Jää. 10. Joo, nyt on etupääkin tässä tyhjempi. Niin mikähän tää taas tällä hetkellä, niin piisaa. Topi tossa hitsailee nyt tuohon ristikkoon vielä tommoset tukilaput paikalleen, niin sittenpä se pitäisi olla siinä. Tuskin lähtee liikkumaan mihinkään. Ei haittaa, vaikka menee kopilleenkin, niin pysyy vararengas pohjassa paikallaan. Kyllähän se jossakin vaiheessa sekin hetki eteen tulee. Vai mitä? Hei, jos tämmönen touhu kiinnostaa, niin ei muuta kuin tosta alta vaan. Vai onko se tuolla puolella kuitenkin? Niin, laita kanava tilaukseen ja niin, muista peukuttaa videota, jos tykkäsit tästä, ja nähdään taas seuraavalla videolla. Se on moro!